Mun nimi on Pauliina Tiainen ja mä työskentelen siis Metsolla Global Communications tiimissäni communication specialistina. Eli mä vastaan Metson sosiaalisesta mediasta globaalisti. Ja mikä on just ollut tosi mahtavaa niin kun tässä, että saanut itse tavallaan luoda alusta, että minkälainen tämä toimenkuva tulee olemaan. Että ennen kuin mä aloitin, niin ei ollut esimerkiksi mitään somevastaavaa Metsolla olemassakaan. Ja sitten tämä koko kuvaus- ja videontuotantopuoli, niin sitäkään ei, niin kun, se on aina kaikki tehty ulkoisesti. Että on tavallaan päässyt kehittämään joltain ihan tämmöistä uudenlaista. Niin kun. Musta viestinnässä on parasta just se, että ikinä ei voi tietää, että mitä niin seuraava päivä tuo tullessaan. Ja sehän sopii mulle, että mä oon muutenkin semmoinen vähän spontaani ihminen. Mutta aika paljon just sitä, että vastailee ihmisten kommentteihin somessa ja luo sinne sisältöä eri kanaviin. Ja sitten tulee aika paljon kuvattua ihan sisäisiä sekä ulkoisia videoita. Ja välillä niin kuin auttaa erilaisissa web-sivuihin ja niin, että sisällöntuotantoa niin kuin laajemminkin, eli vaikka jotain graafista suunnittelua, jos tarvitsee tehdä. Se, miten mä päädyin tälle alalle, oli tavallaan ehkä se, että mulla koulussa mun lempiaineita oli kaikki kielet ja sitten kuvaamataito, että tavallaan kaikki tämmöinen luova ja kansainvälisyys kiinnosti. Ja sitten, kun mä pidin vielä koulun jälkeen, mä päätin pitää välivuoden, niin siinä aikana vielä enemmän kirkastui se, että kun opiskeli kieliä ja reissasi enemmän, että halusi tehdä jotain globaalia hommaa, missä kuitenkin pääsisi luomaan jotain uutta ja kiinnostavaa. Kannattaa olla rohkea, lähteä kokeilemaan erilaisia asioita ja kyllä niistä varmasti löytyy joku, mikä on se, niin kuin, se omin juttu. Ja kyllä mä ainakin oppinut sen työelämässä, että suurin osa, mitä nyt, en mä nyt ollut niitä koulussa opetellut, että ei mitään somea opetettu muun muassa. Että tässähän työn ja sitten kuvaamistakin, niin työn ohessa sitä on oppinut, että kyllä se tulevaisuus sitten opettaa sen, mitä tarvitsee, kun on vaan avoin mieli.